nyt mä vähän esittelen tätä Hubbubia. Ja mä siis kuvaan tällä kuvaavakauttajalla. Täältä näkyy koko haploppi, tai tuli edusta. Okei, tää on tosi pelottavaa. Siis tosta, toi on tosi jylkä. Noin. Ootas. Ja täällä on vasta tämmösiä niin sanottuja salapaikkoja. Tuolla. Sitten on tämmönen joku meksikolaiska tai intialainen paikka. Täällä nyt ei ole ihan hirveästi mitään. Ei se mitään, ei ole niinku liikumäkiä. Sitten jatketaan matkaa tänne. Ja mennä alkaa sitten. Tässä on tämä ampumisjuttu. Ja sit tuolla on tommonen. Me lähdetään sinne palloja. Niin sit ne lentää sinne. Sitten mennään täällä. Ei päästy kyllä vieläkään mitään. Vaaseen.
pääse millään pois. Nyt taitaa päästä. Okei, eli täältä on pakko kivetä ylös. Tänne. Ja mennä sitten tätä kautta pois. Toi oli aika pelottavaa, kun mä olin tuolla juhlissa. Mennään täältä. Pääsethän täältä pois. En tiedä. Täältä pääsee pois. Kyllä tästä. Sitten mennään alaspäin. Tänne alas vielä. Ja täällä on silleen valitut, jotka on tosi kivat. Siellä on trampat. Tällaiset. Sitten tuolla on tulivaari ja siellä näkyy myös iso. Tuolla menee Lassi. Lassi! Lassi nyt lähti tänne. Mutta ei tää ole mitään ihan hirveä ihmeellistä. Tuolla voi pelata kesäpää ja semmoista. Tuolla on autoraviutska. Ja tuolla on iso pomppulinna, se on tosi kiva. Täällä saa liikkua näillä hevoilla. Tai näillä. Tää on vaikka tää pikkuponi. Ja sitten näillä voi vaan täällä kierrätä tätä ympyrää. Ja sitten tällainen. Ja sitten tuossa voi tulla.